Paavo Lippunen, vietit nuoruutesi Kuopiossa. Kerro vähän, minkälainen rooli KuPSilla oli tuolloin kaupungissa. No, KuPShan on osa Kuopion sielua ja identiteettiä. Oikeastaan KuPS on ollut Suomen jalkapallokoulu. Minusta näytti, että monet kaverit kävelivät jalkaterät sisäänpäin. Voi päätellä, että ne ovat KuPSissa. Ja kävin katsomassa KuPSin matseja silloin Väinlänniemellä. KuPS oli kova 50-luvulla. Mutta minä pelasin vesipallot, oikeastaan olin uimari ja yleisurheilija. En päässyt jalkapalloon kiinni, mutta kovasti kyllä arvostin sitä ja tunnettiin tietysti kaikki huippupelaajat. Veljeni pelasi jalkapalloa, monet kaverit. Niin tosiaan olit SM-tason vesipalloilija ja pallo ainakin hyppysissä pysyi, mutta pysyykö se yhtään jaloissa? Heikommin kyllä jaloissa, hyvä kun pysyy edes kädessä vesipallo. Että olin tämmöinen, niin kuin sanotaan, sarjajyrä. Ja hienoja vuosia ne olivat, mutta KuPSin matseja sitten olen käynyt katsomassa joka kesä. On ainakin yksi tämmöinen oikein, meillä on semmoinen Kaapunin poikien porukka, käydään katsomassa. Ja harrastetaan vähän kulttuuria, käydään taidenäyttelyissä ja Kuopion museossa, Sammon muikuilla. Ja kulttuuriin kuuluu totta kai sitten KuPS ja jalkapalloottelu. Ehdottomasti todellakin ei voi kuvitella Kuopiota ilman KuPSia ja kaikkea sitä, mikä sen ympärillä pyörii. Ennen kaikkea nuorisotyö, kaikki se vapaaehtoinen panos, mikä siihen on annettu. Ja kaupunkikin on kyllä sitten ollut mukana ja tietysti toivoisi, että vielä enemmän. Ja yleisesti ottaen tarvittaisiin enemmän myös yleisön tukea. KuPSin yleisöhän on parempi kuin useimmilla muilla paikkakunnilla, eli käydään katsomassa, mutta enemmän toivoisi yleisöä ja myöskin medioilta enemmän tukea. Et jos tulee takaiskuja, niin ei heti lähdettäisi niin kuin vaatetta repimään. Olit paikkakunnalla varmasti tuolloin, kun 50-, 60-, 70-luvulla KuPS voitti mestaruuksia, nyt ne ovat olleet vähän harvemmassa. Minkälainen meno kaupungilla tuolloin oli? No, ehkä KuPS oli silloin vielä hallitsevampi, mutta olihan silloin Kalpa. Muistan, kun Kalpan pyörimyrskyketju nousi ja sieltä tuli maajoukkuemiehiä, Raimo Sepponen, Juuso Wallsten. Tavallaan ne täydensivät toisiaan ja se oli hienoa aikaa. KuPS voitti sitten mestaruuksia 70-luvulla myös ja perinne jatkuu. Pelataan hyvää peliä, on teknisesti hyviä pelaajia ja varmaan tämä tästä taas nousee. Niin, mitenkäs kun olet tosiaan kerroit, että joka vuosi käyt katsomassa matseja, tiedät varmaan tosiaan, miten tuo joukkue pelaa ja olet seurannut niitä paljon, niin mistä tuo oikein johtuu, että eurokentillä tuollaiset isot seurat, kuten Bursaspor kaatuu, mutta sitten yhtäkkiä saattaa hävitä 6-0 jollekin veikkausliigaporukalle, mistä oikein mättää? No, tällaistahan on näinä vuosina sattunut, että alkukausi on mennyt alle odotusten, niin kuin tänä vuonna. Mutta sitten KuPS on taas alkanut nousta, kun saadaan se oma peli kuntoon. Ja kun kävin katsomassa viimeksi FC Lahtea vastaan peliä, niin se näytti kyllä aika hyvältä. Aikaisemmin kesällä kävin katsomassa Jaro-peliä ja molemmat KuPS voitti 1-0. Et kyllä KuPS panee hanttiin mille joukkueelle tahansa, kun sillä on se oma peli hallinnassa. Nyt minusta näyttää, että on löydetty myöskin sellainen kokoonpano, että sillä pärjätään. Ja kunhan vaan se tahto sen maalin tekemisen tehokkuus olemaan se kysymys. Mutta nyt näyttää minusta oikein lupaavalta. Onko se, kun aina puhutaan, että Kuopiossa naatiskellaan eikä malteta laukoa? No kyllähän sitä
sitä taipumusta on savolaisen jalkapallossa. Mutta siitähän naattiin yleensäkin, kun pallo kulki. Että kyllä siinä on nyt sitä eteenpäin menevää maalia kohti peliä, niin kuin viimeksi todella suorastaan vyöryi sinne Lahden maalille. Mennään sitten tuohon juhlapäivän otteluun. Se on lähes paikallispeli JJK:ta vastaan. Ne on aina aika kuumia kahinoita. Minkälaista ottelua te odotatte? No ennen kaikkea tietysti toivoo, että hyvää jalkapalloa ja sen tyyppistä kuin KuPS on nyt esittänyt. Ja sillä pärjätään myös. Ja nimenomaan JJK pitää voittaa. Että Jyväskylä muutenkin tuossa on yhtynyt pullistelemaan Kuopion rinnalla, niin tässäkin täytyy näyttää. Toivotaan näin. Mennään sitten sen varsinaiseen tulosveikkaukseen. Minkälainen tulos siellä on mielessä? KuPS voittaa 2-1. Mutta mennään vielä tähän loppuun vielä, että tosiaan teit pitkän uran politiikassa. Mitä Paavo Lipponen tekee nykypäivänä? Päätyö on muistelmien kirjoittaminen, että yhden osan olen jo saanut tehtyä julkisuuteen ja nyt tehdään toista osaa. Suunnitelma on 3 osaa. Viimeinen osa käsittelisi hallituskautta. Ja nyt ollaan sitten Koiviston hallituksen ja että Koiviston presidenttiajan ja sitten Ahtisaaren ensimmäisen vuoden aikaa käsittelemässä. Ja siinä on kyllä paljon töitä. Niin tosiaan, oliko Donner vai kuka oli, kenenkä muistelimista tuli yli 1000 sivua, että mitenkäs iso epos tästä tulee? No ensimmäinen osa oli reilusti päälle 500 sivua, tästä tulee lyhyempi kyllä. Että siinä on sekin tekijä, että jos kirja on hyvin paksu, niin se tulee myös liian kallis. Ja pitäisi melkein antaa palkki, jos jaksaa joku lukea sen kokonaan.